Kirkkaana aurinkoisena päivänä huhtikuussa syntyi Freja. Hänen äitinsä Mari ja hänen isänsä Ben pitelivät ylpeänä vastasyntyneitä ja kuiskasi hänelle, "Pikku Freja, olet täydellinen juuri sellaisena kuin olet." Freja, hänen perheensä ja muut kyläläiset olivat pikkulohikärmeitä ja kuuluivat Wee-heimoon. Vaikka he syöksyvät tulta, nämä lohikärmet olivat rauhallisia ja ystävällisiä. Freja oli onnellinen pikkulohikärme, jolla oli monia pikkulohikärmeystäviä, kuten Erika ja Eva. Kun Freja täytti 5-vuotias, hänet lähetettiin Wee-Dragonin kouluun. Nuoret lohikärmet olivat innoissaan. Pian he oppivat syöksymään tulta ja tulemaan hyviksi pikkulohikärmeksi. Opettaja rouva Päivi näytti luokkakuvia Kuu, Sapphire ja Aurinko lohikärmeheimosta. Nämä olivat kaikki ihania lohikärmeitä ja myös erittäin ystävällisiä. Hän varoitti myös nuoria lohikärmeitä pahasta hirviölohikärmeestä nimeltä Graa. Kun vihdoin koitti päivä, jolloin nuoret lohikärmet oppivat syöksymään tulta vatsastaan, Freja oli niin innoissaan. Freja asetti jalkansa erilleen ja asetti häntänsä tukevasti maahan. Hän hieroi vatsansa herättääkseen tuleen. Hän nosti leukansa ja hengitti sisään, kunnes hänestä tuntui, että hän räjähtää. Mahtavalla karjaisulla hän päästi hengityksensä irti. Hänen suusta lensi lumipalloja ja jääpuikkoja, joka peittivät maan lumi- ja jääkierroksella. "Mitä te olette tehnyt?" huudatti rouva Päivi. Matkalla koulusta kotiin Frejan ystävät puhalsivat vuorotellen tuli- ja liekkimuodostumia. Frejan huulet kylmenivät jään ja lumen sylkemisestä. Kun Freja saapui kotiin, hän meni suoraan huoneeseensa. Hän makasi sängyllään ja nyyhkytti. "Äiti, olen erilainen kuin kaikki ystäväni. Kun oli minun vuoroni syöksyä tulta, suustani tulikin jäätä ja lunta." Frejan äiti hymyili lempeästi. "Huomenna menemme tapaamaan lääkäri Goodia suurkaupunkiin. Hän tietää kaiken, mitä lohikärmestä on tiedettävä, ja olen varma, että hän auttaa meitä." Heti seuraavana päivänä Freja ja hänen äitinsä kävelivät suurkaupunkiin. He saapuivat lääkärin vastaanotolle väsyneitä ja ahdistuneita. Heidän edessä odotushuoneessa oli useita lohikärmeitä, mikä antoi Frejalle runsaasti aikaa huolehtia. Lopulta oli Frejan vuoro. Tohtori Goody oli ystävällinen lääkäri. Hän käytti paljon aikaa Frejan tutkimiseen. Hän tarkasti pituuden ja painon ja katsoi kurkkuun, tarkisti hänen korvansa ja vatsansa sekä tutki verinäytteen, joka oli normaalin vihreän väristä.
No Freja, hän sanoi, kurkistaen silmälasinsa yli. Näyttää siltä, että olet normaali terve lohikäärme, joka sattuu syöksymään lunta tulen sijaan. Sinun täytyy olla sukua suurelle lohikäärmelle Kalle Sahalle Lapista. Ei, en voi muuttaa mitään teissä. Ja luulen, että olet täydellinen juuri sellaisena kuin olet. Freja oli järkyttynyt. En halua olla kuin suuri lohikäärme Kalle Saha. Halun olla kuin kaikki ystäväni. Frejan äiti oli huolissaan. Hän ei ollut koskaan nähnyt onnellista pientä tyttöään niin järkyttyneenä. Freja ei sanonut sanaakaan koko matkaa aikana kotiin. Kun Freja tuli kotiin, hänen isänsä otti hänet syliin ja halasi hänet suuresti. Miten asiat menivät tänään? Freja purskahti itkuun. Isi, olen sellainen kuin olen ja tahtori sanoo, että tulen aina olemaan tällainen. Voi Freja, olet täydellinen juuri sellaisena kuin olet. Istu nyt alas ja syö matokeittoa. Se saa sinut tuntemaan olosi paremmaksi. Seuraavana aamuna, kun oli aika mennä kouluun, Freja pakkasi ylimääräisen matovoileivän ja kaikki hänen lohikäärme-sarjakuvat repunsa. Kun hän pääsi polulle, joka meni koulun suuntaan, hän kääntyi ja ryntäsi kohta metsään. Hän oli päättänyt juostaa karkuun. Hän ei tiennyt minne oli menossa, eikä välittänyt. Freja käveli, kunnes hänen jalkansa olivat kipeät ja häntä väsynyt. Hän odotti, kunnes aurinko oli korkealla taivalla ja istui sitten valtavan tammen alle ja lepäsi. Ilma oli lämmin ja metsä oli hiljainen. Freja vaipui syvään uneen. Hän heräsi äkillisesti maan jyskyteessä hänen allaan. Hän hyppäsi ylös, hieroi silmiään ja juoksi puolukkamarjapensan taakse piiloon. Jyskytys tuli yhä lähemmäksi. Se oli tulossa suoraan kohti Frejaa. Yhtäkkiä tömistelevät raskat askeleet pysähtyvät. Frejan hampaat kalisivat ja varpaat vapisivat. Hänen silmänsä olivat samalla korkeudella parin valtavan kyhmyisten polven kanssa. Freja katsoi ylös massiivisen vatsan ohi pitkän kaulaan. Valtava sarvi oli kahden suuren epäluotettavan silmän välissä, joka liikkuivat puolelta toiselle. Kaksi massiivista siipeä lepähti ylös ja alas
ja liekit välkkyivät sieraimissaan. Frejan pieni keho tärisi. Hän oli kauhuissaan. Se oli Graa, paha lohikärme. Hän oli todella hurjaa ja pelottavaa. Graa haisteli ilmaa ja karjui. Hän kääntyi ympäri ja marssi tiehensä kohti Frejan kylään. Freja lähti kotiin niin nopeasti kuin hänen pienet, lyhyet jalkansa kantoivat. Se on ilkeä lohikäärme Graa. Hän on tulossa tänne päin, hän huusi keuhkossa täydeltä. Juokse, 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 juokse luolienne sisään. Lohikärmet lähtivät saman tien juoksemaan. Freja juoksi kohti kotia, mutta hänet pysähtettiin äkillisesti. Graan raskas jalka oli laskeutunut Frejan hännälle. Hirviö lohikärme päästi jykevän naurun. Tuli syöksyi hänen suustaan ja osui juuri Frejan hännän ohi. Freja oli kauhuissaan ja veti syvään henkeä ja alkoi huutamaan. Lumi ja jääkylmä vesi lensivät Frejan suusta. Graan tuli katosi valtavan pakkaseen. Graan silmät hehkuivat järkytyksestä. Graa tuijotti Freja. Hän heitti tulisen päähänsä taaksepäin ja päästi ulos vielä suuremman liekin. Freja vilkasi takaisin Graahin ja iski häntä kohden jääkylmällä vedellä ja lumella. Graa tuijotti epäuskoisena pientä Freja, jonka silmät olivat kooltaan kuin ruokalautaset. Kuka on tämä pieni merkityksetön ei kukaan, joka uskoltaa uhmata minua? Järkyttyneenä ja häpeissään siitä, että pieni lohikäärme voitti hänet, Graa pudotti päänsä ja juoksi kylästä. Koko kylä oli katsellut kauhuissaan. Yhtäkkiä koko kylä tuli pois piilostaan. Hip hip, hurraa! Freja on sankarimme! He itkivät. He nostivat hänet korkealle ilmaan ja kantoivat hänet ympärin. Sinä iltana oli suuri juhla. Freja oli kunniavieras. Myöhemmin, kun Freja oli palannut kotiin, hän harjasi hampaansa ja hyppäsi sänkyyn. Frejan äiti ja isi tulivat hänen huoneensa, toivottamaan hyvää yötä. Freja katsoi heitä ja sanoi, tiedätkö, äiti ja isä, olen todella täydellinen juuri sellaisena kuin olen. Loppu.